Monet poliitikot pohtivat sitä, mitkä ovat tulevaisuuden menestysaloja ja että valtion tulisi sitten rahoittaa näiden alojen tutkimusta, yritysten toimintaa ja niin edelleen. Minun mielestäni se on mahdotonta. Valtio ei kykene tietämään etukäteen sitä, millä Suomi tulevaisuudessa menestyy. Ei kukaan osannut arvata Nokiankaan menestystä etukäteen. Päinvastoin tulisi tehdä niin, että annetaan kaikkien kukkien kukkia ja markkinamekanismi kyllä rakentaa ne toimialat tänne Suomeen, joilla me sitten menestymme. Valtion tehtävä ja eduskunnan tehtävä, hallituksen tehtävä on se, että annetaan edellytykset, luodaan hyvät olosuhteet sille, että kaikenlaiset yritykset voivat kasvaa ja menestyä ja viedä tavaraa ja työtä Suomesta. Sitä me täällä tarvitsemme.